Eikä sanonut mitään. Ei. Käsittelikö häntä? Kyllä. Eikä hän sanonut mitään. Ei. Itkikö hän? Kyllä. Uloiko? Kyllä. Aneliko armoa? Kyllä. Mutta ei sanonut mitään. Ei. Ei hyvä. Aloitan uudelleen. No, Ei mitään. eikö hän sanonut sitä? Hyvä. Ei. Käsittelitkö häntä? Kyllä. Eikä hän sanonut sitä. Ei. Itkikö hän? Kyllä. Uloiko? Kyllä. Aneliko armoa? Kyllä. Mutta ei sanonut sitä. Ei. Miksi sitten lopetit? Joka menetti aikansa. Etkö yrittänyt elvyttää häntä? No, En onnistunut. tuo on vale. Hän sanoi sinulle sen. Tunnusta, että hän sanoi sinulle sen. Sinua käsitellään, kunnes tunnustat. Hyvä. Lopulta Vim saapuu. Oletko vapaa? Kyllä. Viehäti käsitellä häntä, kunnes hän tunnustaa, Mitä hänen pitää tunnustaa? että hän sanoi hänelle sen. Siinäkö kaikki? Kyllä. Ei hyvä. Aloitan uudelleen.